kakkoskola selitä, mitä tapaa? Kyseessä oli, että minä lähdin aluksi kakkoskolasilla koputin. Markus ottaa kiinni. Meitä kakkoskolasit ja mitä on Markuksella? Vittu kakkoskolasit. Jannu ottaa kiinni, kun ei voi edes vittu voittaa. Niin. Nyt jos se voittaa kortin nosto, niin ei vittu. Me voitais päällä. Ei, kun me levitätte pakas. Katsotaan, tää tulee videolla tää juttu. Panu alaveen sanoo. No minkä takia minä? No koska minä ei työt. Niin. Mitä vittu? Niillä näreillä lähdetään. Ja se laitat se suoraan tohon. Ei ku vittu inkkarin pakkaan. Älkä. Vittu. No niin, vetääkää. No. Katsotaan tuolla tollanen ja tuolla tollanen. Joo! Tuu! Kato! Se petti sen.